Pystytkö olemaan tekemään mun ensi torstain? Kaikki tänne vaan. Ja se perjantai. Ja näin olkaa hyvä. Kuinka pitkään pidät auki? Valomerkki putosi just. Moi. Sulla on Alma. Juhani. Palasteli peitosta itselle uimapukua. Mitä? Uimapukua! Ei se ihan täysjauhonen oo! No, missäs kalat? Mä mistään kaloista mitään tiedä, mutta tässä olisi tällainen. Wow! Saisko siitä vaikka pizzan tai jotain? Ei oo mitään.